Mä pyrin toteuttamaan avoimuutta työssäni tutkijana kaikilla mahdollisilla tavoilla. Mä oon omaksunut tai ottanut niin kuin toimintaperiaatteekseni tämmöisen niin kuin avoimuuden oletusasetuksena. Ehkä vähän huonoa suomea. Englanniksi puhutaan niin kuin open by default tämmöisestä lähestymistavasta. Se ei suinkaan tarkoita sitä, että kaikki olisi avointa jotenkin kritiikittömästi ja harkitsemattomasti, vaan sitä, että mä niin kuin pohdin kaikkia ratkaisuja niin sen avoimuuden kautta ja pikemminkin kun haen syitä avata asioita, niin mä haen syitä olla avaamatta. Ja mä oon huomannut, että se on hyvä lähestymistapa selkeyttää sitä prosessia. Avoimuuden kulttuuri ei ole kovin vahva historiatieteissä vielä, että haasteita kyllä riittää. Että ihan tämmöiset niin kuin aineiston hallinnan kysymykset on isoja haasteita, puhumattakaan sitten aineiston tai tutkimusprosessin avaamisesta. Yksi semmoinen haaste, mikä niin kuin omalla kohdalla tällä hetkellä on akuuttina mielessä, on tämä tämmöisten ihmisiä koskevien laadullisten tutkimusaineistojen säilyttäminen ja jakaminen sähköisessä muodossa verkossa. Onko se ylipäätään mahdollista tunnisteellisena? Ja tunnisteellisuus on historiallisessa tutkimuksessa aika olennaista. Et esimerkiksi mun tapauksessa, kun keräämäni haastatteludata käsittelee avoimesti tehtyjä, verkossa tehtyjä tutkimuksia, niin ne haastateltavat on erittäin helposti tunnistettavissa, vaikka ne nimet sieltä datasta poistettaisikin. Niin mahdollistaako tämä nykyinen lainsäädäntö, henkilötietosuoja ja tutkimuksesta säädetyt lait, niin mahdollistaako ne tämmöisen aineiston niin kuin jakamisen nimeämättömään, määrittelemättömään tutkimuskäyttöön? Avoimuuden kulttuurin vahvistuminen, sen niin kuin hyötyjen ymmärtäminen ja viestiminen olisi tärkeää niin kuin kautta kentän niin kuin eri toimijoiden taholta. Tarvittaisiin lisää tämmöisiä niin kuin hyviä esimerkkejä ja tämmöisiä niin kuin avoimuuden sankareita lainausmerkeissä. Sen avoimuuden pitää kannattaa tutkijalle, että siitä ei saa niin kuin koitua haittaa urakehityksen kannalta. Muuten kukaan ei siihen lähde. Et kyllä tässä niin kun, erityisesti tutkimuksen rahoittajilla on iso rooli, että sitä avoimuutta toisaalta edellytetään ja sitten toisaalta palkitaan